Terve! Ja heipä hei, se on Sakke Blisteellä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Duon pariin, Veikko Klon kanssa. Kauhea meteli tulee sieltä. Tosiaan tänään tuli uusi päivitys Fortniteen, joka oli erittäin iso. Ensinnäkin Shift Shaft muuttui Grim Goblesiksi. Veikko vähän hiljempaa siellä, kun mä aitan puhua. Niin, Shift Shaft muuttui Grim Goblesiksi. No perhana Veikko! Tosiaan, mitä mä olin sanomassa, niin Shifty Shaft on muuttunut Grim Goblins-nimiseksi paikaksi. Se on tommonen vähän niin kuin Fatal Fieldsin, eli vanhaan farmimestan ja Haunted Hillsin yhdistelmä. Eli tommonen hautausmaa, ländäyspaikka. Tosiaan, sitten Kuni Crossroads on muuttunut Chrome Crossroadsiksi, koska toi Chrome on vallannut sen paikan, koska Chrome leviää edelleenkin. Tuo on myös toi Tiltettavarsin kerrostalo. Ja Butterbarni on muuttunut Flutterbarniksi, koska Chrome on edelleen levinnyt sinne, kun Chrome leviää tämän seasonin aikana. Ja se paikka on ilmassa nytte. Mennään vaikka aikaisemmin pelissä tonne Grim Goblesiin, vaikka se menee vähän tosta heti linjalta. Mutta joo, no on muuttanut tuo chattiakin vähän erinäköiseksi tässä. Joka ei kyllä pääasia nyt tässä päivityksessä. Mutta joo, yksi uusi ase on tullut tähän peliin tässä päivityksessä. Ja se on Cobra DMR. Eli tosiaan DMR vaultatti, eli sitä ei ole pelissä enää. Ja sen tilalle tuli Cobra DMR. Se on melkein, no siis... Se periaatteessa on samanlainen ase, mutta se periaatteessa on ihan erilainen ase. Sitä on vaikea selittää. Se ampuu kuten DMR, koska se on DMR, mutta se ampuu vähän voimakkaammin ja tekee sellainen niin kuin... Sitä on vaikea kuvailla, mutta kyllä te näette, se on vähän niin kuin DMR, mutta erilaisena. Ja tosiaan, täältä näyttää tää uusi farmimesta. Nyt mä otan tosta aseen. Minun ase, kiitos. Piti vieressä sitä nenänestä. Ja tosiaan, Grapple Glove tuli takaisin myös. Eli meidän kaikki arkastamaan Grapple Glove. No niin, tässä on tyyppi. Mulla on ihan hyvät aseet tässä alussa. Onks sulla asetta? No niin, mulla on haulikko ja AR. Ainevat mulla on rangersutkani. Joka ei kuulu mun lemppari haulikkoihin. Ei hitto, mä vihaan tätä peltoa. Mä kuolin! Mä vihaan tätä... Herä jumala, toi pelto on vamman! What's happening here? Siis mä kuolin jo nyt, siis... Jättäkää mut rauhaa! Mä perun puheeni sitä, mitä mä oon sanonut rangersotkanista aikaisemmin. Mä en tykkää rangersotkanista. Tai tää on ihan ok, mutta kun ei. Ei tällä siis mun ainakaan. Ei oo mikään mun lempiha, oliko läheskään. Mä luutin sillä aikaa. Varo! Sisäikana tyyppi tulee finnaan, mut ei se... Varo! Rappusilla! Ai! Noniin, sinne menin minä. Nice! Täällä on monella kruunut. Okay. Hyvä. Evochrome shotgunilla ei kyllä pysty missaamaan, kun siinä on niin laaja se tähtään siinä. Mutta joo, tosiaan, mitä sanoin, niin Grapple Glove tuli myös takaisin. Että semmoista. Kuten jo sanoittekin. Kyllä mä uskon, että se on jämskättä. Mitä muuta? Mapissa on tosiaan nykyään kaksi tornadoa. Mitä se tornado tuolla tekee? Mapissa on kaksi tornadoa. Yksi on tuo Herald Shanksumin vieressä ja yksi on niinku täällä. Mutta näköjään se vaihtaa paikkaa pelissä tuo yksi tornado. Mutta joo, tornadoja on nykyään kaksi tässä. Tätä kromitornadoja. Ja sehän levittää tätä kromia ympäri mappia. Koska tää, esim. Tää... Tää kattoo tää sun peli. Ihan helppo. Niin tää Rave Cavein tähystyspallo on liikkunut tänne Grim Goblesin viereen. Ja kaikkia muitakin paikkoja on ilmassa nyt. Kuten Sleepy Soundin majakka on nykyään ilmassa. Kaahan se pystyt sinnittelee tässä. Saapi nähdä. Tää talo, missä sä oot nyt, tää hylätty talo, niin tää muistuu tosi paljon Stranger Thingsista. Stranger Things Netflix-sarjan talo, missä Vekna on asunut. Tietäjät tietää, jotka on kattonut Stranger Thingsia. Siis, herran jumala, varo! Älä kuole siihen liekki! Käytä nyt pandakia ja minisiildiä. Hei, Chromes pääsi ihan hiilaa sua. Heitä se, ja joo, käytä niitä minisiildiä. Ei toi paljon hiilaa toi Chromes pääsi, mutta... Ui juma, yks on! Ei kun, astelee. No se hiilaa tonen pikkuhiljaa. Me nyt vaan riibuttaa mut äkkiä. Nyt täällä on tyyppi jossain, herran jumala. Tää on vähän pieni mielestä tää Grim Goblins, mut mä tykkään tästä. Tää on tämmönen niinku just semmonen, mitä mappiin tarvittiin mun mielestä, tää Grim Goblins. Eli farmipaikko ja vähän tämmönen Haunted Hillsin tyylinen mesta. Niin näitä riftejä nykyään taivaalla kaksi. Mun on tossa Loot Lakein talon. Joo, just siinä vaikka näet, katot just äsken ylös siihen riftiin. Et sä nyt enää. Mut joo, toi on se Loot Lake, mitä sä katot tällä hetkellä. Toi on Loot Lakein järven rifti yläpuolella. Mut Grim Goblinsin yläpuolella on tommonen rifti nykyään. Niitä on kaksi nykyään. Eli teoria, mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin, pitää paikkansa. Eli näitä riftejä ilmestyy tänne taivaalle koko ajan enemmän ja enemmän. Ja aina tulee joku paikka, uusi paikka takaisin tai tämmöstä. Koska Loot Lakein talo tuli takaisin, taivaalle tuli suoraan rifti siihen. No muuten uusia chesteja, tarvii tämmöstä yhtä tai kahta avainta.
ne droppaa sulle tommotte aseen, ekstikaseen tai hiiliä tai jotain tämmöstä. Niin kun Lootlakein talo ilmestyi tonne, niin taivaalle tuli rifti, ja kun Grim Gables tuli jostain tyhjästä tonne paikkaan, niin siinä on rifti taivaalla. Eli riftit tuo meille uusia tai vanhoja paikkoja takaisin, joka on erittäin siistiä. Mutta joo, jos tästä avaimen voisi näyttää tota... Mitä? Mä luulin, että mä spawnasin tonne koniin. Se näytti, että aikaa mä olisin spawnannut koniin. Mitä sä luuttia? Mä kyllä vähän ihmetellä, mitä se selviydyt tuossa Veikko äsken. Mä olin ihan varma, että se tuli kuvalleen tuolla varatannossa. Nekin uusi mesta ja tämmöstä. Mutta joo, se Cobra Demon, se on kiva löytää jostain. Kerrankin mulla on vähän semmonen tunne, että mä voin pärjätä jollain uudella asialla, koska mä oon DMR tosi hyvä. Mä en oo vaan pelannut tarpeeksi paljon tällä Cobra DMR, että mä en tiedä mikä mun mielipidestä kohtaa. No mulla ei oo oikein aseita vielä. Et sä oot vähän niinku yksi niitten kanssa, mä tuun vaan ottaa. Ah, Cobra DMR! Tulossa Veikko, jos sä pärjät niillä, herranjumala. Tossa. Hyvä aimi mulla. Siinä on Cobra DMR, katsoit teille. Se meni vessaan, meni vessaan. Tuu nyt pois sieltä. Täällä ei tämmöstä kattella, se on kromivessa. Haisee varmaan ihan pahalle. Tule nyt! Mä menen piiloon sinne. Ota vie jonnekin, Veikko! Se lähti karkuun! Auta! Mä en edes tiedä, että vie jonnekin. No perse. Se on nyt jossain piilossa. Ok, mä tuun sinne. Ei mennä tän tyypin perään, mulla ei mitään hajua, minne se kerkäs tossa ajassa mennä. Mä oon ollut toi vessa, se on enormi piilopaikka, mut ei. Varo, se ampuu kai sua. Ei se muhun osa. Sain avaimen. Hyvä, mennään sinne holvinne takia. Sieltä voi aktivoida rifti, jos tulee paha tilanne. Mun aseet ei oo yhtään järjestäytynyt, ei mua ärsyttää se. Koska mä ärsytän tämän tätä sieltä. No ei tän oo. Oha, nyt tulee krome-aseita. Jos heittää Veikko Chrome Splashin chestiin, niin se tulee krome-aseita. Se muuttuu krome-chestiksi. Ihan semmonen vink vink, jos oot kromea aseita joskus. Oi. Herran jumala, täällä on hyvää luuttia. Tyyppi, mä oon oven kiinni, ettei voi ampua tänne. Mitäs mä nyt ottaisin? Siinä on, ui, epikki, tossa on tältä näyttää tää Cobra DMR. Siis ampuu tällä. Otin eli... sä mun kultasen SMG? No, ei oo, pidä hyvänä. Saakeli, tää on vaikeeta pelata 60 FPS:llä, mutta ei voi mitään. Nyt tulee tyyppi kai. Mulla ei ole SMG:tä ollenkaan muuten nyt. Oi ei. No. Tuo nyt tulee kaksi äijä. Me voidaan aktivoida riftiä, mutta mä uskon, että saadaan ne. Muutenkaan, ne ei voi ammuta tää seinän läpi meitä, koska tää on tuhoitumaton seinä. Noniin. Ja täällä on hiiliä ihan hemmetisti. Niin on. Tulkaa nyt tänne sieltä, mulla on legendarinen Prime Suki, tää muuten, tää tappaa. Tämä satuttaa ihan, mä näen sen suoraan edessä. Se tähtää mua. Se näki mut tuolta ikkunasta. Joo, se kurkkaa tuolta, näetäkö, että suoraan mun tähtäimessä. Tulkaa nyt tänne sieltä, ota. Ip! Mun piti tehdä tolleen, mutta toi ovi avautui väärään suuntaan. Tanssitaan, ne tulee tänne. Apua, mulla toi kopiro tanssi. Tulkaa nyt tänne sieltä, pitäis meikä takaa tuohon rift tuolta NPCltä. Joo, se on joku ruma ruulanko. Hei, tuleeks sun dirt partaamaan, tuleeks dirt partaamaan noin? Joo. Täällä on dirt partaamassa joku tyypit. Joo, sulla on näköjään toi kruunu, mä en edes huomannu. Katsotaanko tää rifti, Veikka, mä katan rifti. Mennään tänne Chrome Crossroadsiin, koska mä haluan vesitellä tääkin paikkaa. Tosiaan tässä on tää Tilted Towersin kerrostalo, joka selviytyy aina. Tossa tyyppi, mennään vaihtaa, mennään tappaan. Tää on tossa sekin Tilted Towersin kerrostalo, joka selviytyy aina ihan kaikesta. Mennään ton. Mä tarvisin SMG nyt jostain, mä en oikein uskalla, SMG on mun toinen käsi. Haulikko on mun toinen. OOO! Joku tuli vastaan. Varo Veikko, mä tuun saman tien. Boom, bam, onks sillä SMG:tä? Osunu todella hyvin tällä Evochrome. Miten kellään ei oo SMG:tä täällä? Mä etän uudestaan tommotte. Siis kelleen... Nyt tulee tyyppi. Kuku! Räkkäsin. Mitä se teki? Mä hetki aika tuntun, eikö se kuollutkaan Foldamake? Kyllä se kuoli Foldamake. Mulla on hienot nolla tappoa. Joo. Tässä on tässä näyttää vähän tätä paikkaa. Meillä on muuten avaimet, mennä tonne superholviin. Sieltä on pakko tulla SMG. Jos ei tuu, niin mä oon ihmeessäni, koska oikeesti... Mä en ole SMGtä mistä. Maailma tuli tuolta. Open the goddamn door! Mä tarvin SMG! Mulla on nolla tappoa sen takia, että mä kuolin kerran riiputtausvaiheeseen. Ja koska mulla ei ole SMGtä. Mä en pärjää ilman SMG. SMG on mun valttikortti. Mä pärjää ilman SMGtä.
No voisiko niinku tuhota ton platformin tosta alta? Ei oo. Siis onks täällä... Ihan oikeesti. Sinä on grapple glove. Siis täällä ei oo SMG-t. Ei jumakautta, miten täällä voi tulla SMG? Mä oon SMG nyt. Onks se liikaa pyydetty yksi SMG? Mä otan ton grapple gloven sillä kaa, kun mulla on tilaa tälle. Grapple glove on tosiaan nerfattu jonkin verran. Mä annan lahjan sulle, sä saat ton, koska mä en tarvit tota. Jos sä haluut ton, niin sä saat se. Sitä on nerfattu vähän, mutta kyllä toi silti tuolla pystyy kulkemaan läpi halki ihan helposti. Mutta joo, pitäisikö me mennä alueelle? Ei mulla avain, mä voin esitellä uusia chestiä. Tässä on niitä, jossain tuolla pensiksen vieressä on semmonen. Uudet yhden avaimen chestit. Opua, sillä on vähän pudotusta. Ehkä mä en heitä tää nyt. Tosiaan täältä näyttää tää Chrome Crossroads. Eli Chrome on valinnut paikan ja tonne toi. Toi Tiltettavarsin tuhoutumaton talo on vaan kulkenut hemmettiin, koska Tiltettavars kuitenkin menee Chromin valtaan tän seasonin aikana vielä. Se on päättynyt lähteä Vex. Hei tuolla, nyt ois kyllä tää... Asun botti! Häh? Kultainen SMG. Ooo. Tarjoa vähän mulle, tarjoa. No, ei mut siinä ois kolmesta no okei, okay, ihan vaan sen takia siinä. Tosiaan tähän voi käyttää aina avaimen ja sieltä tulee ase sitten. Oh. Toi kolmesta örppi sieltä kyllä houkutella mua. Kuka toi räjähti? Kohta räjähtää. Ei ne loppu. Eikö kotirauhat tuttu sano? Mulla on muuten tällä hetkellä sen bensaseman päällä, eiku ei olla. Mulla on puskassa. Sen nää. Ei voi olla! Ei voi olla puskassa! Muuten mä oisin osunut kyllä. On mun lippaali se. Tuolla, tossa juokse. Missä? Sinne sisälle meni. Mä en suuessa konaan täällä DMR. No. Ei käy jatkaa matkaa, koska alue. Chromes pitää sitten olisi kova sana nyt. Noni, tosiaan tuolla on toi Sleepy Soundin majakka, se on nykyään ilmassa tuolla. Vähän höpsösti. No, siis mä tykkään tästä ideasta, että ländäyspaikka menee taivaalle ja joku menee Chromin valtaan. Ja tää on tosi hieno idea. Vuoro! Suoraan eessä! Sä jäi! Mä tein ihan sikana damakea, joku 40... Mikä? Joku 84. Tän ninja liikkeet. Ei mulla mennyt muuta kuin oversealia. Mä tein 80 damakea siihen tyyppi. Joka on aika vähän, jos mietit sen ropuun. Tossa. Moro. Osue. Pudottan tuo. Oi, tapoi! Se toi DMR-tappo. Se on mun ensimmäisen tapo, jos mä pystyn finnaan ton. Se tekee päästä ihan kivasti damakea tää Cobra DMR. Missä se tyyppi on? Mä haluun finnata, mä haluun edes yhden tapon tässä videossa. Tuolla. Et sä pääse karkuun! Pois sieltä! Moi! Onpa tämä harmi! Moi pientä! Moi pientä, onko sä pieni rääpäli? Kuka on pieni rääpäli? Niin. Mennään. Nyt auto tästä ja mennään paittaa. Ah, radio pois! Radio pois! Joo. Vois vähän testata. Ja menee limo perään! 42 damakea tekee epic. Cobra DMR. Moi! Tää voi olla virhe. Kräkkäsi. Knokki. Ei tää lisää tyyppe. Oh! Ja miten mä elossa? Äkkiä hiiliä! Tosi perkele. Mä oon vähän huonossa paikassa nyt. Hiiliä! Mua voidaan ampua niin helposti. Miksi mä oon tässä? Tuolla! Näkyy tyyppi. Mä otan noin lihat tosta. Heitä toi Chrome Splashi. Tuolla on mitään luuttia. Otan noin avaimet. Heitä Chrome Splashi! Joo. Noni, kiitos. Mä droppaan mun AR. Jos niitä Chrome Splashia löytyy tästä, joo, mä otan Chrome Splashia, koska ne on aika hyödyllisiä tällä seasonilla. Oh shit. Ei. En nyt tiiä. Ja joskus tällä seasonilla pakko sillä voittaa, mutta ehkä se on sitten livessä tai jossain. Mulla on täydet avaimet. Mulla on supervoima, kun mulla on täydet avaimet. Se on meidän logiikka. Joo, niin mäkin. Kyllähän se näyttää kivalta, kun sulla on täydet avaimet tossa. Se tuntuu siltä, että sulla olisi ylivoima tai jotain tämmöstä. Mä oon vähän pelottanut, että mun takana on tyyppi jossain. Mennäänkö tonne majakalle? Toi on muuten hyvä paikka toi majakka. Mennään sinne päälle. Mä heitän Chrome Splashi. Siis mennään tonne majakan päälle. Tai siis tonne majakan niinku tähystyskerrokselle. Eikö se ole hyvä paikka? Joo. Siis oikeastaan... Tuolla on tommonen lisärakennus tuo alhaalla. Tai tommonen niinku siis, hytti. Tää on oikeesti hyvä, tää on hyvä paikka. Parantaa sleepiä tää majakka, kun se on täällä. On. Tässä pitää vaan vähän kävellä. Sitä mä tykkään. Kävely on ihan mun juttu. No. Miks mulla on Chrome Splashi? Tai tää Chrome pallo juttu. Tää on ihan varmaan tyyliin tiputetaan koko rakennus.
Siihen tarvii aika paljon aikaa. Ja kyllä me nyt huomataan se. Heitetään vaan Chrome Splash, siihen me tullaan Fordama, jos me käytetään Chrome, tai ollaan Chrome pallossa. Niin. Varo Veikko, et, et vahingossa tuu pois tästä Chrome pallosta, kun olet täällä. Mä kerran kuolen palliin tollain. Ui pörkölö. Mutta Veikko, mä jätän tän, koska jos sä tiput niin sprinttaan, niin sä tuota Fordama, koska sä muutut palloksi. Tossa! Se kävelee tossa noin. Missä? Se meni tuon asuntovaunulla. Mennä. Ok. Se siitä mä jakasta. Muista Chrome pallo. Se käytit ihan liian myöhään to. Ainakin siltä se näytti. Onks tää tyyppi jossa? Ui! Ei! Varo. Mä oon ihan kuollu. Ei se on tossa. Mitä? No, syytä mua. Joo. Sun, sä spirit tästä ihan liian myöhään. Mä näin kun sä muutuit palloksi, mutta muutuit palloksi siinä kohtaa kun sä koskuit maahan jo. Et vähän meni sun piikkiin, mutta ei voi mitään. Sain mä 1 tai 2 tappua, että on ylpeä itsestäni. Mä sain 9. Joo. Hyvin mä esiteltiin Cobra DMR, ainakin esitin ihan hyvin sitä ja tälleen. Mutta se on yksi asia, mitä mun piti sanoa vielä. Kreatiivista löytyy tää Rocket Leaguean auto, tai tää perusauto. Se löytyy Kreatiivista, voitte laittaa sen auton sieltä galleriasta. Ja tosiaan se toimii samalla kuin Rocket Leagueassa. Voit tehdä sillä kauheita boostia laittaa sillä, mutta se on arjallinen boosti. Ja se voit tehdä kaiken päkkäreitä ja semmosia tuolla autolla, että semmonen siisti juttu vielä. Mutta joo. Kauhean ääni kuuluu sun mikistä taas, mutta joo. Toivottavasti piditte videosta. Jos piditte videosta, niin laittakaa myös tykkäystä. Se on täysin ilmasta. Ja jos vaan viittitte, niin me voitte myös laittaa tämän kanavan tilaukseen. Sekin on täysin ilmasta. Ja arvostaa sitä todella paljon. Joo, mä nähdään videon parissa. Ja siihen asti se on... Hei hei! Hei hei!